Huomenta. Katsotaanpa, sarjassa me kaikki puretaan. Niin. Katsomaan ei kyllä pureta. Täällä on aika fantsut valot ilmestynyt. Pitäähän sitä olla vähän ledi nauhaa ja sille. Siellä tuo vanha rakennus purettaa. Tässä sitten remonttia ja uudelleen rakentamista. Mutta katsellaan kohta. Sumu. Sumu on saapunut, syksyn sumu. Tältä se näyttää. Tältä se näyttää, kun ihminen on sumussa. Huomenta vaan. Tuommoiseksi sumuiseksi voi mennä elämä, kun elää pelossa ja valheissakin. Ja ongelmissa ja peittää silmänsä. Meillä voi olla hyvinkin valheellisia käsityksiä asioista. Ihan itse aiheutettujakin. Esimerkiksi nyt vaikka joku ongelmat yleensäkin. Alkoholismi esimerkiksi, tai joku, että valehellaan itsellä ja eletään siinä sumussa. Ja nämä on niin paljon arkipäiväisiä esimerkkejä ja sitä omaa maailmaa voidaan pitää yllä. Tai sitten ulkopuolista voi pitää. Se sumu estää näkemästä hyviä asioita, huonoja asioita. Sitten välillä vaikka se sumu otettaisiin pois siitä, niin vaikka tuolla näkyisi vaarat ja järveä ja niitä ei ole valmiita näkemään. Koska se voi yksinkertaisesti olla niin kauhea se totuus. Ja se, että on ollutkin väärässä. Niin. Eikö jännä? Mutta kyllä se sumu jossakin vaiheessa lähtee kaikkien silmistä. Asiassa kuin asiassa yleensä, ennemmin tai myöhemmin. Tai sitten ei. Näin se on. Semmoista ajatuksen virtaa. Olen itsekin elänyt monenlaisissa sumuissa. Välillä se on hyväkin ehkä, mutta siis tuo just tuo itsensä kusettaminen, niin kuin romaasti sanottuna, niin se on kyllä ihmeellinen voima ja kyky. Mutta niin. Ja sitten kun se aina puhun siitä rakkaudesta ja rauhasta ja voi kuulostaa vähän semmoista imelältä jutulta, mutta ei se tarkoita vain semmoista ihastumista ja pusi, hali, mutta se osaa kunnioittamisesta. Ja jokainen tietää, jos on lapsia tai jotakin, että mitä se rakkaus on. Ja tästä päästään siihen itsensä kusettamiseen ja kaikkeen, että kun on rehellinen itselle ja ongelmille. Ja ensin pitää rakastaa itseensä. Sitten vasta voi rakastaa toisia. Niin se on. Sitten kun sä että on itselle rehellinen, etkä rakasta itseäsi ja kaiken näköisiä tarinoita omassa päässä sitä omasta erinomaisuudesta. Sitten sä vaadit kaikilta muiltakin kaikkea. Ja semmonen kierre. Oikein paskan kierre. Vai onko? No on kai se. Mutta ei tämmöstä niinku kumpuvaa täältä vaan jostakin hyvin tämmöstä miettimätöntä ajatusta, mutta niin kettu keskiviikko, joo kettu. Kettu keskiviikko, joo. Mutta se sumu aina yleensä lähtee tuossa päivän aikana pois. Sitten pitää vain avoimesti katsoa ja tunnustaa, mitä näkyy, kun se sumu hälvenee. Mutta sitten meillä on tietynlaisia aineita ja kemikaalia ja lääkkeitä ja vaikka mitä, millä piettää sitä sumua yllä. Ja propagandat ja valheet ja ties mitä. Kaikki.
Totuus on välillä. Se tekee kipeää. Joo, tämmöstä hyvin syvällistä ajattelua nyt tässä. Mutta mitä nyt tuli sumusta mielelle? Mukavahan täällä on mennyt. Se luo semmosen turvan hetkeksi. Joo, vai ei se mitään minun tarvita hölökkäilemään nyt tota lokkiin vielä. Ei ole, jos lokit eivät ole vielä lähteneet. Laatiko tuo haukka? Ei kun lokki. Lokkihan se. Mutta ei siinä mitään. Olkaa rehellisiä ja rakastakaa itseänne ja muita. Siitä se kaikki lähtee. Suvaitsevaisuus sanan varsinaisessa merkityksessä olisi kova juttu. Mutta nykypäivä suvaitsevaisuus ei ole suvaitsevaisuutta aina välillä tuntuu, että nähnytkään. Suvaitsevaisuus ja hyväksynnän julistaminenhan on se hyveillä leohkiminen, niin sehän ei ole mitään hyvettä, vaan pahimmista pahin pahe. Itteensä vai? Se on vähän sama kuin minäkin aukaisisin oven tuolla jossain kaupassa ja huutelisin koko ajan, että katsokaa mitä hyvä ihminen minä olen. Minä aukaisin oven vanhukselle tai... Eihän se siitä julistaminen, siis se on pahe. En tiedä miten tämä nyt tähän meni, mutta jos nyt kukkaa saa kiinni. Oikein hyväksyntä ja tasa-arvoisuus on sitä, että antaa kaikkia ajatuksia olla. Ei sitä tarvitse tehdä itse numeroa. Ja vaikka ne olis hullujakin ne mielipiteet ja ajatukset, niin antaa niitten olla. Lähti vähän sivuraitteelle, mutta näin se on. Mutta näihin tunnelmiin ja näihin kuviin. Katsellaan.